kanssa, mutta taas ihan eri asia. Mm-hmm. Ja paljon tiukempi ote. Okei, ei se mitään. Otetaan rauhassa. Ja yks, a kaks, kol, a nel. Yks, a kaks, hyvä. Tää on niin noloo. Ai jos joku hoitaa tää potilasta vai siis? Ei, kun sä oot niin paljon parempi ja munhan tässä pitäis viedä. Höpö höpö, sähän osaat jo vaikka mitä. Paitsi sen pyörähdyksen. I rolling of the arm. Niin kai. Naisten kanssa tanssiminen on mulle vähän tämmöstä vierasta. Joo, totta kai. Otetaan se asento. Joo. Näin. Ei nyt ne askeleet taitaa mennä. Voisitko vielä näyttää, miten ne kädet meni siinä? Joo, eli otat tällä vasemmalla naisen oikeasta. Siis ja sä? Sitten just ja ympäri. Ja sitten rullataan ulos. Ja takas. Okei. Ei tää nyt niin mahdotonta ollutkaan. Niin. Salaisuus onkin tässä otteessa. Tuolla on kiireinen lapsipotilas ja hysteerinen äiti aulassa. Et jos maltatte lopettaa ne tanssit tältä erää. Joo, mä tuun. Onko siinä kaikki? Guacamole on tässä. Hyvä, sitten ei puhuta enää muuta kuin Kalle. Sieltähän se tuleekin. Oho, mitäs täällä on meneillään? Tai just alkamassa. Tex-Mex brunssi. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Mistä te olette tämmöisen keksineet? No mä haluaisin kiittää sua eilisestä ja mä ajattelin järjestää tämmöisen latinohenkisen vastaylärin. Wow. Kiitos. Ei kai teitä haittaa, jos me Eliaksen kanssa syödään kanssa. No ei tietenkään. Tähän on tarkoitettu koko porukalla. Hei, pitäisikö mun käydä nopein ensin suihkussa? Aloitetaan vaan. Varmaan tulee vedettyä tällainen ähkö keskellä päivää. Mut hyvää teki. Kiitos avusta. Tsemppii työpäivää. Sitä tarvitaan. Ja nähdään illalla. Moido. Joo, moi. No, vieläks on pyörähdykset hallussa? No illalla tuli vähän treenattua. Oho, näitä lisää.